Tervehdys täältä Suomen länsirannikolta Porista. Mä oon Tiia Rosnell Mannerheimin lastensuojeluliitosta ja seuraavaksi kerron teille lyhyesti tutor-toiminnasta. Eli tutor-toiminta on tämmöistä toisella asteella tapahtuvaa toimintaa, jossa vanhemmat opiskelijat on nuorempien opiskelijoiden apuna ja tukena. Kun meille joukko nuoria aloittaa opiskelunsa, niin helposti kuvitellaan, että he siinä yhdessä tutustuu keskenään ja ryhmäytyykin siinä porukkana. Usein näin ei kuitenkaan ole, vaan se ryhmäytyminen ja toisiin tutustuminen, niin siihen tarvitaan vähän apua ja tukea. Jos sitä ohjausta ei ole, niin helposti tulee sitten erilaisia klikkejä tai joku saattaa ehkä jäädä vähän sen porukan ulkopuolelle. Ja opiskeluviihtyvyyden eteen pitää tehdä töitä ihan koko ajan. Semmoisella hyvällä mehengellä me voidaan vaikuttaa hyvinkin paljon opiskelijoiden hyvinvointiin, opiskelujen sujumiseen ja siihen keskeyttämisten vähentämiseen. Ja tutor-toiminta onkin yksi niistä keinoista, jolla voidaan vähän lisätä sitä opiskeluviihtyvyyttä. Pidemmällä videolla sitten vähän lisää tästä toiminnasta. Kiitos!